Pikachu, se on tuplapelillä taas. Nyt tulee Epic Jorne, Clickers ja Supermanin kanssa. Sä oot Superman. Muuten hyvä, mut mä en oo Superman. Sä oot Superman. Mä tarvitsen 10k. Mä tarvitsen 8k. No mä tarvitsen itse asiassa 30k. Me mennään siihen takaisin. Venään mä käytän potionin noin, mennään. Mä en käytä mun potionia vielä. Boom! Jos. Sit mä käytän... Nyt on sun vuoro klikata. Mitä vitsiä täällä maisemissa tapahtuu, kun mä käytin Eat Me Upin? Näet sä? En. Mulla on tämmönen vaihtuu väri tässä. Niinku, nyt se on nurmikon värinen tää ympäristö. Kun mä käytin Eat Me Upin. Mä selviin Niin se täällä. antaa sulle random effektin. Mä selviin täällä. Auta! Mulla on 768 HP:tä. Päästään vielä. Niin päästään tää nopeesti. 450. Yes! En kuollut. 10 avainta. 4 avainta. Mä sain 10 avainta. Mulla on 57 avainta. Mitä? En minä tiedä. Mulla on 22 maa. Tuu ykkösen. Mitä? Tuu ykkösen nopeesti. Ykköseen. Et kerännyt. Ihan sama. Mä vedän ykkösen. Sama. Toi oli tosi tiukin mun HP:ssä. BTV, jos sä haluat tietää mitä mä syön, niin mä syön mansikoita. Mä tiesin! No mä en kuule, että sä söisit jotain. Nyt kuulostaa. Mitä toi koiran panta tekee? Mä en tiedä. Lue. Jos mä pystyisin käyttää sitä, niin mä pysty lukeakaan sitä. Ai. Kun sä pistät sen kuvan päälle, niin sit siinä lukee mitä se tekee. No cooldown 5 minuutiksi, durationi 00, 30, fellow DPS plus 10. Ellei mä ihan väärässä oo, niin se on jonkun verran ihan hyvä. No kun mä en pysty edes käyttää sitä. Niin, koska silloin sulla on 5 juttua jo. En, mulla on 0. Mulla oli 0. Niin, mut sulla on repussa 5 juttua. Mulla oli se vaan. Reppuun mahtuu vaan 5 juttua. Kun ei mahdu enemmän. Mulla on kohta 60 avainta. Mitä vitsiä? Oikein. En mä tiedä. Sun avaimet. Ai mä saan level upin. Joo, ja kohta mä oon 50 levelinen. Mä oon 40 levelinen. Sit Lolmen on silleen, hei hetkonen, mistä sä oot noin paljon leveliä saanut? Lisää sitä puheluun. Nyt kato, nyt mulla on myös yksi itemi ja repussa on 0 muuta. Kun sä menet tonne reppuosioon, niin sit siellä on kaikki mitä sulla on.
vaan tää yksi itemi. No jos siinä on semmonen take-nappula, niin sit sä pystyt ottaa sen. On siinä click-nappula, mä en pysty käyttämään sitä. Tää peli on huono, mä en pysty käyttämään. Musta tuntuu, että sä et vaan ymmärrä, miten tää peli toimii. No mut kun siinä se on semmonen harmaa mulla. Mustan harmaa. Et sitä Joo, näytät. En pysty, Mikset? kun mä kuvaan tätä. No, mitä se mukaan auttaa? Sitten näkyy Skype. No, sä et hyväksy tuntemattomia. Täällä on taas semmonen, mitä pystyy käyttämään teikkiä, sitten mä en pysty käyttämään sitä. Mulla ei oo enää mitään invissä. Täällä inventorissa, koska nyt täällä ripuisuus jo. Sä voit käyttää niitä juttuja, jos sinne ihan alas, kun sä oot matsissa. Niin sinne alas tulee semmonen pieni palkki, sit kun sä sieltä Siinä tulee, mutta mulla ei vaan toimi se palkki. No onko siinä semmonen juttu, siis mikä se on? Onko se kuva niinku harmaana? On. No silloin siinä on cooldown vielä. Kauanko se cooldown kestää? Riippuu itemistä. Mulla on... Yleensä se on se 5 minuuttia. Me ei voida mennä... Mä katselen tänne, jota mä en oo vielä läpässyt. Joo, mä menen tässä vähän pidemmälle tässä videossa, koska ei kukaan jaksa katsoa nyt alkutasoja. Älä kana kurkista sieltä! Se mun kaveri, se Lulmen ei oo onlineis. Mä voin lisää sitä tähän. Sit se on silleen, mitä? Kaikki pienet lapset, sulkekaa silmänne. Mä taistelen naarea arkkuun vastaan. Kirjaimellisesti aare-arkkua. Kuole, nopeasti! Mä kuolen muuten! Ei tullut. No mä taistelen kukkaruukkuu vastaan. Mitä? Mistä asussa sä menit? Nyt mä taistelen patsasta vastaan. Missä tasossa sä oot? Ja nyt mä taistelen, mä en tiedä tasossa edes mikä sä tää oot? on. Missä tasossa sä olet? Nyt mä niin taistelen isopäistä käärmettä vastaan. Mitä? Ja nyt merenneitoa vastaan. Mitä? Mä pidän koittaa, no tää on tosi helppo. Ja nyt puuta, jolla on niin uimaasu päällä. Mitä? Mä taistelin Naku tyttöä vastaan, joka piti kättänsä pimppeitä kaalla. Ok, mulla on nyt 10k. Ei oo. On. Ei oo. On. Ei oo. Kyllä vaan on. Ei oo. Sä et vaan tykkää siitä karusta totuudesta. Wait, what? Mulla oli äsken alle 2k. Mitä tää tuutti tekee? Reset your base stats. Ei kiitos. Mun ihan hyvä tällä hetkellä.
Mä tulen sua vastaan takaisin. Jos päihität mut nyt, sä oot maailman mestari. Kuolit. Tää on maailman Aina. Seuraava video ei ole Epic Clickersistä, se on Hero Clickersistä. Mä näytän siitä yhden videon. Mut se on vähän helpompi peli kyllä. Eiks niin? No ehkä on, ehkä ei. No mitä, siinä ei pidä tehdä mitään melkein. No ei tässäkään. Ja mun kaveri ei tullut pelaamaan tätä vaan sen takia, koska se luuli, että tää on huono peli. Kuka kaveri? Possukomppania. Miten tää on huono peli? Mulla on kaikki 30 nyt. Missä sulla on kaikki? Venä hetki. Mulla on kaikki 33. Siis sä oot level... 45. Go get! Mä voin käyttää pokepalloa. Pokepallo, mene! Pokepallo! Matkaan! Pikachu, tee paskaisku. Missä tapa? Kuulitko sä mun iskun? Tee paskaisku. Se jätkä niinku silleen. Mä voin tehdä kyllä katsoa lisää, jos tykkäätte tästä. Mä spämmin täältä tätä hiirtä. Tässä ei tarvitse näppäimistöä tässä pelissä. Ei niin. Paitsi jos haluu pikaklikkaa noit juttui. Niin, siksi mä käytän vaan... Ei kun en mä tarvitse, mulla on numerot niinku tässä ihan sivussa. Mulla on niinku hiiren sivussa numerot. 1–12. Onko? On. Nice. Mun ei tarvitse käyttää yhtään näppäimistä. Nyt mä voin tuhota tän pelin. Mulla ei oo sivussa. Ai, mulla on tämmönen pelihiiri. Ok. Siis on hyvä pelata Hunger Gamesia. No joo, varmaan. Joku tulee selkeä ja joku toinen juttu kädessä. Painaa vaan ykköstä. Tuo jyrjää niinku. Koska mä näin sen jo monta kertaa. Koska mä pelaan tätä samaa tasoa koko ajan. Tää on cooldownia. Mä en käytä näitä mitään. Mä oon vaan Hilmi Up ja Hilmi Little. Oha, toi Hilmi Little, niin se antaa 50 HP:ta 250 kollista. Eli se on aika surkea. Okei. Nyt mä oon saanut jo monta kertaa tämmösen catch me. Mä voin catchata sua, jos et sä sano, missä sä asut. Ja mä en oo kertomassa, missä mä asun. Tiedän. Varsinkaan videolla. Niin, kaikilla on sellainen bing bong. Oisko kivaa, kaikki on sovella. Niin, silleen blim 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 blim. Sä oot silleen, mitä? Tää niinku yrjöö, täällä mä en pysty kattoo tätä.
Katso, onko se... Oi, joo, kiitos. Mun kaverille tulee paha olo siitä, jos joku toinen oksentaa. Miten sille tulee paha olla siitä? En minä tiedä. Mulle tulee paska olo siitä, jos joku toinen oksentaa. Täytyy mennä paskalle. Muuten, jos sä oot huomannut, niin toi yksisarvinen, niin paskoo sateenkaaria. Mä tiedän. Mistä asussa sä oot? No, mulla on tasan yksi leveli, mitä mä en oo vielä unklokannut. Silleen, että mä voin niinku pelata sitä. Oot sä pitänyt täällä koko ajan tätä? En, mä odotan, että mulla tulee full HP. Ai. Tai no itse asiassa mä voisin ehkä mennä, tai en itse asiassa meinaa, mä menen. Mä sain äsken Hilmiin Littlein. Vaikka se kyllä auttaa vähäsen. Niin se ottaa vähäsen. Sinne meni mun goldia. Niin. Sitä voi käyttää niin monta kertaa. Sitä voi käyttää niin paljon, kun on goldia. Niin. Wow. Ja cooldown on 2 sekuntia. Ei kun siinä ei oo cooldownia. Ei olekaan. Mä oon helvetissä. Mä taistelen helvetissä. Mä en oo vielä mennyt helvettiin. Hei oikeesti täällä on joku juola! Täällä loikkuu joku roikkuu Täällä on bokseri. yksi juttu, minkä nimi on I like big butts. Mitä? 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 Täällä on joku norsu! Yes, mä sain Hilmi-apin! Tiedätkö mitä? Täällä on norsu, jonka päällä on WC. Nice, jätkä, nice. Norsu WC. Mulla tuli pikkuset... Joo, mulla tuli pikkuset... paskat. Joo, niin mulki. Heal me up, padappadapap, heal me up. Mitä täällä on Childra, jolla on bovi? Heal me up, todot, todot, Täällä on 3 haavaa. heal me up, todot, todot, heal me up, todot, todot, heal me up, todot, Voit sä todot. lopettaa ton? Okei. Toinen heal me up. Mitä? No en minä tiedä. Mulla ei oo ees niitä. No nyt mulla on 2 heal me up. Anna mulle 1. En mä pysty. Mulla ei oo ees hilmijappia. Heal me up. Heal me up. Heal me up. Tiedätkö mitä? No, Mä oon kohta siinä vikas kultasessa. Sä taistelit tätä kukkaruukkua vastaan. niin. Patsas. Siinä on kiva. Missä se yksisarvinen on? Onko se siinä toisessa? Ei vaan se niin yksisarvinen, niin on siinä mapissa. Okei. Se on ton, se kattoo ihme patsasta. Vissiin. Mä menen nyt taistelee lohikäärmettä vastaan. Mä lostasin. Mä lostin.
tosi luisen koiraa vastaan taistelen. Mä oon tasaisuus. Luurankoa vastaan taistelen. Mä oon tasaisuus, mä menetän nyt HP:ta. Jös. Lentävää tiikeriä vastaan, ei kun leijonaa. Mitä? Jolla on skorpionin häntä. Mitä? Vauva, jolla on siivet. Mitä? Ja sen takapuoli on puu. Et kerro enempää. Luuranko, joka näyttää rikkinäiseltä barbaarilta. Noin varmaan riitti satuhetkeksi. Joo. Nyt mä pääsin sen levelin läpi. Joo, pääsit sä nyt siihen vikan kultaseen? Joo. Älä mene vielä. Mä sain saavutuksen Steward. Milloin sen saa? En tiedä. Siis sehän on vetänyt kaikki paitsi sen vikan kultasen. En oo. Mä menin ne, vitsi, helvettitaset jo. Mä venasin, et mun HP:t niin kasvais. Hei, mulla on Mulla on HP. tasoin 5000 HP:tä. Mä yritän löytää Hilmiin appia, mutta... Niitä saa näkyä aika helposti tosta ensimmäisestä multiplayerista, jos sitä pelaa tarpeeksi pitkään. Miten niin? Mä sain 2 Hilmi-appia putkeen. Saitko? Joo. Mistä osassa sä oot? Mä menen nyt siihen niin helvetin porttikenttään. Et mene vielä. Menin Onks mä oon vetänyt sen jo. Nee. Se on helppo. Niin on. Mä en ota melkein mitään damagea. Joku on munkaan täällä ykköstossa, se ei painanut kertaakaan. Mun mielestä tässä kannattais farmaa niin näitä kolikkoja. Tästä saa ihan mukavasti kolikkoja. Mä tiedän, mut kun sit menettää HP:ta. Niin, mutta ei ihan hirveästi. No hei, tää video oli tästä. Tykkää videosta, tykkää tilaa kanava. Se oli tuplapeli. Supermanin kanssa. Joo, me kuvataan varmaan heti toinen perään. Ei lopeteta. Joo, moikka.